Hei, olen Henri Jokelainen ja hoidan Unico Finlandin lämpölaitoksia lämpöyrittäjänä. Unico Finland on 94 perustettu perheyritys, jolla on 4 eri tuotantolaitosta. Tämä on kehätietuotantolaitos. Kerrosalla ja kuutioalaltaan noin 75 000 kuutiota. Aikaisemmin täällä poltettiin lämmöntuotannossa turvetta. 2019 syksyllä Unico teki päätöksen siirtyä hakkeen käyttöön aivan ekologisuussyistä. Ja sitä kautta lämpölaitoksen uudistaminen tuli ajankohtaiseksi. Lämpölaitos rakennettiin korona-aikaan syksyllä 2020. Unico Finland on Pohjoismaiden suurimpia patja- ja sohovalmistajia. Ja sen pääpaikka on Kauhovalla, tämä Kehätien tehdas, ja Lapualla on sohvan kokoonpanotehdas, ja sen lisäksi on sitten puutyöstö- ja neulomo-tuotantolaitokset. Muutostöiden yhteydessä polttoainevarastoon tehtiin olennainen muutos. Aikaisemmin täyttötilavuus yhdellä kertaa oli noin 30 kuutiota. Nyt jousipurkaimelle voidaan laittaa jopa 90 kuutiota kerrallaan. Ja se vähentää traktorityön käyntien tarvetta huomattavasti. Kattilaa valittaessa kotimaisuus oli tärkeä asia. Tämän luokan investoinnissa kuitenkin löysiä ei saa edes kotimainen. Joten nyt oli hyvä, että löydettiin paikallinen toimija, jonka kattiloista on pitkä kokemus ja on todettu luotettaviksi ja toimiviksi. Kattilaa valittaessa oli tärkeää, että automaatio on mahdollisimman täydellinen. Tähän kattilaan saatiin automaattinen tuhkanpoisto. Se poistaa tuhkan tulipesästä, konvektion alta ja multisykloonilta. Lisäksi on painelmanuohous. Se toimii säätöjen mukaan aivan automaattisesti. Etäkäyttö on internet yhteyden välityksellä ja hälytysjärjestelmä GSM-verkossa. Ja tänä päivänä on tärkeää, että kattila ei saa työllistää.